Ja se on Teemu Dustmuversilta, morjes. Lähettään taas avoon kimppuun, eli ei kun työhommi. Ja se on taas lauantai aamu ja me käyttiin tuossa viikolla pikku soppailureissu. Ja tällä hetkellä tilanne on semmonen, että tuo M20-moottori saa lähteä. Minä en oo sitä pistämässä minnekään. Ja täältä löytyy sitten vähän tuoreempi. Elikkä siellä. Ja varmaan ei ihan kaikki tunnista, että mikä moottori on kyseessä, mutta 318 ISN M42B18, eli 1.8. Ja syy, minkä takia ei laiteta M20, vaan laitetaan tämä, on se, että tämä painaa paljon vähemmän ja tässä on enemmän tehoa. Ja ihan sitten sitä alkuperäistä mallia kunnioittaen, niin neloskonehan niissäkin M3-osissa on, niin mennään sitten neloskoneella, että mahdollisimman paljon koitetaan jäljitellä sitten sitä mallia. Nyt mennään sitten tämmöisellä moottorilla ja se on vielä täällä meidän Wortin kyyvissä, niin ei kun nostetaan se sieltä pihalle. Ja niin moottori pötkähti siihen lattialle. Ruvetaanpa aivan kohta kahtelemaan, että miltä se sitten loppuunsa näyttää. No niin, eli tässähän se nyt on. Ja tosiaan 1.8 kone. Paino on se muutama 10 kiloa vähemmän kuin M20, eli mikä on tuolla. Ja en muista paljon M20 sai, kun tuo B20, niin olikohan se 129 heppaa Motronicilla vai 126, en muista. Mutta vakiona tässä on 136 ja se on kevyempi ja tosiaan neloskone, niin kuin M3:ssakin on. Toki tämä ei ole sama kone kuin niissä S14, tämä on M42. Tästä piristelemällä kun laittaa läppikset sinne ja nokat vaihtaa ja suuttimet ja moottoriohjauksen, niin tästäkin kuiten niissä joku 170 heppaa. Ihan kohtuella pitäisi irrota, niin sillä se jo rupee sitten liikkumaan. Tää tosiaan tämmönen löytyi, kaikki ne apulaitteen, ne sähköön, ne tuli moottoriohjaukset ja käytännössä vaihelaatikko puuttuu, mutta tuolla meillä on jo yksi olemassa, niin sen kun nostas keulalle ja ruppeis ajelemaan. Mut koko kone käytetään joka tapauksessa auki ja uusittaa laakerit ja samalla sitten mitä nyt uusiikkaan siihen. Tää on se ehkä vähän fiksumpi kone, on se jonkun verran uudempikin. E30 keulalta, tosiaan 318 IS, ja yleensä mitä näkyy myynnissä, niin ne on 36, niin niissä on erilainen imusarja ja sitten sähköt on vähän erilaiset. Tämä on hyvä, kun on 30, niin on kaikki sitten ok. Mutta tietenkin, jos moottoriohjauksen tässä nyt vaihtaa, niin sittenhän näillä vakiosähköillä ei hirveästi ole virkkaa. Mutta katsotaan. Siinä se joka tapauksessa moottori on ja vielä ei ruveta siihen perehtymään, nyt pitää saada tuo M20 pois tältä pyörimästä. On vähän tiellä ja niin, mikäpä siinä. Nyt on moottori, niin ei tarvi sitäkään murehtia. Ja puhallellaanpa pikkusen paine ilmalla pois tältä näitä. Jaa, hyvin korjattu maalit tältä.
No, katsotaan nyt kuitenkin ennen kuin siirrytään seuraaviin hommiin, että mitä teiltä venttiilikopan puolelta löytyy. Ja jännitys tiivistyy. Sieltähän vaan löytyy, on ketjua ja nokka-akselia, ihan tuplanokat. Ja näissähän on semmonen juttu, että nokkien rattata ei saa uusia. No, ei täällä semmosia kulumia näy ja kumpikin nokka on paikalla, että kyllä tämä on ihan käyntikunnossa ollut. Ja on tätä ainakin huolettu, kun ei oo kovin likaasta. Tiedän minkä verran on ajettu, mutta tuollakin pikkusen öljyä, niin se on kohtuu puhaasta. Ja karsta, että tuommoista ei näy oikeastaan missään. Elikkä kyllä tässä kun kahtoo, niin joutuu nokkien pyörät uusimaan. On ne niin terävät jo ja tosiaan uusia niitä ei saa, että se on jostain etittävää käytetyt, mutta hyvää kuntoiset. Vaan muuten ainakin toistaiseksi täällä on kaikki ihan hyvästi, että ei sen osalta mitään. Pistä tähän koppa takaisin, niin en mä likaa sinne. Eiköhän me olla tämä nyt jo tältä ere nähty. Ja kerta tässä taas hankintalinjalla ollaan, koska osia tarvitaan, niin etin yhtä kiinnikettä. Vasemmalle puolelle sitä löytyy joka paikasta, mutta oikealle puolelle ei löytynyt. Ulkomaillakin näkyy, että ei ole saatavilla. No, minä meinasin ja toivon menettää siinä ihan kokonaan. Mutta sitten Smithmanille kyselyä ja sieltä kauttahan se vaan sitten löytyy. Elikkä tämän näköinen pelti kiinnike. Ja tämä on etupuskurin takaosaan kiinnike. Jos eivät Smithmanilta olisi saanut hommattua tätä, niin sitten minä olisin joutunut tekemään tämmöisen sitä toisen puolen mallista ihan niin kuin kokonaan alusta asti. Elikkä se tulloo ihan tähän niin kuin nurkkaan ja etupuskurin tulloo semmoset muovipalaset, niin se sitten männöö tämän niihin kiinni. Niin kuin tuohon väliin liukkuu sillä. Mennäänhän nyt näillä orkkistyylillä vielä kun pystyy. Silloin kun on alkuperäisiä osia saatavilla, niin silloin niitä hyvynnyttää. Eli suuret kiitokset Smithmanille, kun vielä onnistuvat löytämään mulle tämmösen. Vähän välillä tuntuu näiden osahankintojen kanssa, että mennään melko rajoilla. Yleensä aina kun ostan jonkun osan, niin se on ainut tai viimeinen. Niin no, käytännössähän se on sama asia, mutta niin. Onneksi löytyy. Ja nyt ihan demoamisen vuoksi, eli tosiaan tuohon nurkkaan se tulee ja tällä lailla. Niin se käy siihen niin nätisti kuin pystyy, ja tosiaan kertaa tämmönen orkkisratkaisu on olemassa. Niin käytetään niin pitkälle alkuperäisiä osia kuin vaan pystyy. Ihan hätätappauksissa, kun uutta ei ole saatavilla, niin silloin tehdään joku ratkaisu, mutta tätä ei räveilletä, että mä tehdään niin pitkälti näin kuin vaan pystyttää. Mutta se näyttää olevan siinä ihan ok. Eli vois sanoa, että ingen problem. Sitten kunhan on puhistettu kaikki, niin sen jälkeen mutakoon hitsoomaan se siinä. Mutta ei tämmösiäkään kiinnikkeitä, niin et sinä. Ei näitä normitilanteessa moni edes hoksaa aatella, että tämmöstäkin tarvitsisi. Tässä on nyt tullut ostettua joku 400 kaikkia ja näitä kaiken näköisiä kiinnikkeitä ja kiinnitystarvikkeita ja sisältään tämmösiäkin, eli aivan pirusti menee kaikkea tämmöstä. Just ihmetteli, että mikä se tuohon tulee, mutta taittaa tulla etulokaari jotenkin kiinni tuohon. No niin, minä olen tässä taas vähän kylykkien kanssa taistellut ja koittanut oikaista noita. Eihän se ihan täysin suora vielä oo. Ja semmonen pikku pottupeltohan sitä tulee, mutta ne saa sitten kitillä oikaistua, mutta tuon verran minä olen sitä nyt saanut naputeltua suoremmaksi. Eli silloin heti oston jälkeen mä lähtin tästä sillä lailla ulospäin, aika rajuustikin. Mä oon ihan muutaman tunnin naputellut noita ja se ei tosiaan vielä ihan ole valmis. Mutta siinähän se taas viikonloppu niin sanotusti luikahti. Tekemistä on edelleen paljon, vieläkään ei ole saatu kylkiä paikalleen. Mutta kohta ruppee saamaan pohjamaalia vettä tonne kylkien alapuolelle ja sittenhän sitä saa ne kyljet laittaa paikalle, mutta ei ihan vielä. Pitää vielä pikku hetki malttaa, niin tuleepahan tehtyä nämä kaikki ainakin kunnolla, eikä tuu hätiköityä.
Mutta sitten kunhan on kyleet paikalla, niin sitten pitäisi ruveta kori ja hiekka puhaltamaan. Ja sen jälkeen saisi ruveta maalin vetämään tuonne pohjaan. Ja kajuutan puolelle samaa homma. Mutta tästähän me jatketaan teidän kanssa ensi viikon loppuna. Kiitos, kun katsoit videon. Ja tähän kommenttia tykkää videosta. Jos et vielä tilana kanavaa, niin pistää viimeistään nyt tilluun se. Myönnähän teidän kanssa taas ensi viikon loppuna. Se on morjes!